ollaan valmiina. Pintaa syvemmältä me mennään, se on fakta. Emolevyt ja tiedot, me laitetaan kasaan. Meillä on 15 vuotta takana. Rautainen kokemus, ei oo feilejä takana. Kunnon ammattilaiset ei tarvi pelätä. Kun laitteet rikkoutuu, menet pelastetaan. Mobile Deepfix Finland, me korjataan. Puhelimet, muistitikku, mitä vaan. Kun data katoaa, älä turhaan murehdi. Me löydetään se paikka. Kuinka syvältä hakisit? Ei oo väliä, mikä laite, mikä merkki. Me hoidetaan homma, se on meidän tärkein tehtävä. USB-tikut, elektroniset kamat, meille ei oo mikään liian hankalaa. Kun valtuutettu huolto sanoo kiitti, me jatketaan siitä, älä pelkää, hei chiikaa. Tiedon pelastus, se on meidän ydin. Mobile Deepfix, me ollaan tässä niin kuin timan. Mobile Deepfix Finland, me korjataan. Puhelimet, muistitikku, mitä vaan. Kun data katoaa, älä turhaan murehdi. Me löydetään se vaikka. Kuinka syvältä hakisit? Jokainen siru, jokainen piiri. Me tiedetään ne kuin oma nimi. Kun laitteet kaatuu, älä huoli. Me ollaan täällä ja me korjataan ne huoli. Mobile Deepfix Finland, me korjataan. Puhelimet, muistitikku, mitä vaan. Kun data katoaa, älä turhaan murehdi. Me löydetään se vaikka. Kuinka syvältä hakisit? Me ollaan Mobile Deepfix. Sä tiedät missä mennään. Korjaukset ja pelastukset, aina ammattimiehenä. Kun valtuutettu huolto sanoo kiitti, hei, Mobile Deepfix Finland, me jatketaan ja tehdään se oikein.